Ja tänään testissä, sano sä. Tänään testissä. Kyllä, siihen hyvin kuuluu. Kyllä kuuluu. Se kuuluu itse aika hyvin. Joo, Noniin. Se on hieno juttu. Koitetaan tällä. Mä vaihdan mun asentoon täällä vähän. No niin. Autenttinen. Mansplainaan nyt vielä vähän lisää. Mä manspreadaan enkä mansplainaa. Ei kun nyt mä mansplainaan kanssa. Nyt kävi näin. Joo. Hei, Joo, jogurttia maistakaa tästä. Okay. Anteeksi, oli pakko. Joo, kumma podi, let's go. Täällä on Pellervo. Täällä on Peloton. Yes. Oletko lukenut liikaa Akuankkaa? En itse asiassa. Okei. Joskus pienenä viimeksi. Joo. Mutta jotenkin, kun sä sanoit Pellervo, niin tuli vaan mieleen Peloton. Okei. Niin kuin Pelle Peloton, mutta... Toi on ihan hyvä pointti, joo. Niin, mutta kun mä en oo Pelle, niin... Menit sä kutsua mua just Pelleksi? Sä itse kutsuit itseäsi Pellervoksi. Sen koko pointti oli just se, että se tekee sen liian helpoksi kutsua Pelleksi. Joten se toimii! Mahtavaa. Noniin. Hei, me eletään kummallisia aikoja. Suomi ja muu maailma on erikoisessa murrosvaiheessa. Meillä on nyt presidentinvaalit 24. Kummapodissa on tarkoitus keskustella kaikenlaisista asioista, mutta jotkut ajat kutsuvat ajankohtaisuuteen. Ja jotkut vieraat ja teemat kutsuvat myös puhumaan vaikkapa politiikasta. Joten puhukaamme politiikasta, puhukaamme vaaleista, mutta sitä ennen, koska kyseessä on vaalit, jossa käsitellään monia raskaita ja haastavia aiheita, niin haluttaisiin puhua ensin myös identiteetistä. Esimerkiksi kansallisuudesta, myös kulttuuri-identiteetistä. Ja siis backgroundina mä oon ihan born and raised Tampereella, Taussissa syntynyt. Ja mä oon suomalainen. Mä koen silloin tällöin olevani kaiken maailman jenkkimedian vuoksi myös jossakin määrin amerikkalainen. Mutta sit sä et ole ikinä käynyt siellä. Kyllä mä oon käynyt siellä pienenä kerran. Oikeesti? Mä olin niinku Taapero. Mä kävin Kaliforniassa. No ei sitä lasketa. No niin. Ihan sama. Muista. Älä vie ilon. Mä muistan siitä joitakin juttuja. Joo. Mutta entä sinä? No minäkin olen syntynyt Tampereella Taussissa, mutta mun vanhemmat on tuolta Afrikan sarvesta tulleet Suomeen. Joo. Et siinä mielessä vähän erilaisia suomalaisia, vaikka itsekin koen olevani suomalainen. Kyllä. Tämä on myös mitä mä oon itse todennut, että kun me ollaan puhuttu tästä, että niin kuin miten muut ihmiset joskus kohtaavat, niin mä totesin, että minä kohtaan suomalaisena. Minä näen ja huomaan sen suomalaisuuden, mutta sä oot maininnut myös jostakin keisistä, jossa ei välttämättä suostuta noteeraamaan suomalaiseksi. No ei. Esimerkiksi sillä, että ei suostuta puhua mulle suomea. Et jos ihan niin kuin siitä lähdetään liikkeelle, että mä tiedän, että monet suomalaiset nähdessään ihmisen, joka ei tavanomaiselta suomalaiselta näytä, niin saattavat olettaa, että tämä ihminen ei suomea puhu ja puhuvat sen takia englantia. Mutta mulla on ollut ihan sellaisia niin kuin aspatilanteita, missä mä olen vastannut suomeksi, mutta mulle silti puhutaan englanniksi. Okei, no toi on kuulostaa vähän jäykältä jo. Niin. Ja kun tuossa vaiheessa ei ole enää semmoinen, että pyritään vaan helpottamaan tätä kanssakäyntiä sillä, että puhutaan kieltä, että sä oletat tämän ihmisen ymmärtävän, vaan tuossa vaiheessa mennään ihan vittuilun puolelle. Tuossa vaiheessa asiakaspalvelija on jo saanut tiedon siitä, että tällä ihmisellä on kaikki tarvittava kielitaito tähän kanssakäymiseen, mutta kieltäydytään hyväksymästä sitä, kieltäydytään tunnustamasta sitä. Edelleen jäykästi pysytään vaikkapa nyt siinä englannin kielessä. Niin. Ja jotenkin tämä on itse asiassa kysymys, mikä on mulla tullut mieleen kysyä sinulta, että kun näin minäkin vähän niin kuin kleimaan suomalaisuutta, vaikka en suomalaiselta välttämättä näytä, niin tuntuuko se siltä, että se on jotenkin pois sinulta tavanomaiselta, valkoiselta suomalaiselta? Minkä takia se olisi tuossa pois? Mä mietin sitä, että mitä tämä suomalainen identiteetti sitten tarkoittaa. Niin. Ja jos se on jotain, josta pääsee osakkaaksi myös ihmiset erilaisista taustoista, niin onko se toisaalta mulle pois? Mitenkään? Niin. No mun mielestä olisi outoa ajatella, että se on pois. Joo. Mutta mä luulen, että monille se tarkoittaa sitä. Että jos hyväksyy minut ja minunlaiset ihmiset
suomalaisina, niin sit se on ehkä liian radikaali muutos sille omalle, ehkä kapeakatseisemmalle käsitykselle omasta suomalaisuudesta. Tai mitä se suomalaisuus sitten on? Mulle tuli mieleen tästä, mä jonkun verran hiljattain ihmettelin venäläistä kulttuuria ja ilmeisesti heillä on sanastoa, joka sisältää merkityksen, että puhutaan vaikka nyt venäläisistä, niin nyt viitataan kaikenlaisiin venäläisiin kansalaisiin. Ja sitten on toinen sana, joka viittaa yksinomaan etniseltä taustalta venäläisiin, kun taas esimerkiksi suomen kielestä tämmöistä ei oikein löydy, ellei sitä korosteta erityisen paljon. Puhutaan vaikkapa kantasuomalaisista tai etnisesti suomalaisista ihmisistä. Niin, no ehkä se olisi tarkin. Mä en kuitenkaan koe, että se on multa pois. Mä oon syntynyt Suomeen, joka ei ollut vielä yhtä kansainvälinen, mutta oli jo jossakin määrin kansainvälinen. Niin mä muistan, kun mä näin päiväkodissa just niin kuin ihmisiä, jotka mä tunnistin vertaisekseni, mutta mä myös näin, että hei, tuolla on vähän erilaisia piirteitä ja that's it. Mä muistan, kun mä olin eskarissa ja peruskoulussa, siellä oli siis pari kaveria, jotka oli erinäköisiä kuin minä. He oli hieman tummempi iho ja hieman asialaistyyliset silmät. Ja siis niin kuin kyllä ihmisen liskonaivot näkee, että hei, tämä ihminen on mahdollisesti erilaista heimoa tai mitä nyt avainsanaa tähän pitäisi käyttää, mutta sitten nämä ihmiset puhuivat suomea niin kuin minäkin puhun suomea. Heillä oli kanssa suomalaiset nimet ja se oli niin kuin hyvin nopeasti se keskustelu niin kuin sisäisesti päätyi siihen, että nämä on vaan suomalaisia, jotka on erinäköisiä. Niin, that's it. Et joo. Mä luulen, että meillä nuorilla, jotka lapsesta lähtien on ollut kanssakäymisissä muiden samanikäisten ihmisten kanssa, jotka ei välttämättä vaikka syntyperältä ole suomalaisia, tai on, mutta heidän niin kuin etninen tausta on jotain muuta, niin koska me oltiin samaa ikäluokkaa, koska ollaan siinä lapsuuden kehityksessä, niin siinä ei yhtä herkästi tule ajateltua, että tämä ihminen on jotain muuta tai on erilainen, mutta ei niin kuin erilaisteta nimenomaan vaikka sen ihonvärin takia. Et jotenkin se on varmasti erilaista kuin vaikka vasta työelämässä kohtaa ulkomaalaisia niin kuin ihmisiä, jotka on syntynyt ja kasvanut muualla, muuttaneet Suomeen vaikka työn perässä ja eivät välttämättä puhu suomea kauhean hyvin, tai jos puhuu, niin ei niin kuin äidinkielen tasoa, niin kuin vaikka minä, niin se varmasti herättää niin kuin ihan erilaisia ajatuksia ja se on erilainen lähtökohta sille suhtautumiselle. Joo. Jatka. Mulla katsotaan ajatus. Joo. Niin, että mä luulen, että siinä tulee enemmän sellaista mehe-ajattelua kuin mitä meillä. Että kyllähän mäkin, pienenä en ollut ainoa ulkomaalaistaustainen lapsi, mutta meitä oli tosi vähän isossa niin kun, tarhaporukassa. Ja samaan porukan kanssa päättiin peruskouluun, mutta ei silloin, ei musta tuntunut niin kuin erilaiselta niin kuin muiden ihmisten toimesta. Et tietenkin itse katsoi itseään peiliin ja tajuaa, että okei, mä oon ihan erinäköinen kuin muut, mä pukeudun eri tavalla kuin muut, mutta ei ainakaan niin kuin muut minun ikäiset lapset, niin ei he kohdellut mua eri tavalla. Mitä mulle tuli just tässä itse aikaisemmin mieleen on se, että niin se on myös ehkä erilainen skenaario vaikka just Tampereella, Helsingissä, ehkä Turussa, niin kuin isompia urbaaneita alueita. Ja sit, jos sä menet jonnekin haja-asutusseudulle, niin se saattaa olla ihan eri skenaario siellä. Että valtaosa Suomestahan on aika homogeenista. Että se saattaa sitten oikeasti olla ihmisille, jotka on sieltä päin kotoisin, niin isompi shokki, että wow, on erilaisia ihmisiä. Niin, ja ihan onhan sellaista niin kuin sopeutumista. Että ihan jopa, no sanotaanko nyt vaikka etniseltä taustaltaan Suomea, mä en tykkää itse kantaa suomalainen termistä, mutta niin jos vaikka joku ehkä vähän värikkäämmin pukeutuva erinäköinen tyyppi menee jonnekin haja-asutusalueelle, niin kyllähän siinäkin voi tulla kulttuurishokki.
Et ei se välttämättä edes vaadi sitä, että on eri ihonväriä tai puhuu eri kieltä. Tuo on liian pitkä sana tuo haja-asutusalue. Musta tuntuu, Niin että lainattu ruotsiperäinen sana tämä pönde. Lande ja pönde, ne toimii. Joo. Mutta siis meidän lukion historianopettaja kertoi meille hauskan tarinan rautatieasemalta tapahtumista keisistä. Please, can you please recite this story for me? Ai, koska mä oon se, joka sen voi sanoa. No, Please, tee elämä helpommaksi mulle. Joo, eli tää oli tämmönen, oliko tää jollain landella sitten rautatieasemalla oltiin nähty ulkomaalaistaustainen mies ja asiasta oli uutisoitu paikallisessa lehdessä. Sanoin, että neekeri kohdattu rautatieasemalla. Ja joo. Ja miltä ajalta tää oli? Eihän tästä kauhean kauan Mä en muista, mitä tää aikakausi oli, mutta siis ei se ollut niin kuin 90-lukua varmaan. No ei se nyt välttämättä niin hiljattainen ollut, mutta niin kuin, siis ei se ollut ainakaan kaukana siitä. Niin. Se oli vielä kaikille lisäksi ymmärtääkseni etusivun juttu niin kuin paikallislehdessä. Että siis se on sinänsä niin kuin jopa hellyttävää nähdä, että tämä on suomalainen versio ennakkoluuloista. Niin. Et se on vilpittömästi se, että mitä ihmettä, tässä homogeenisessä ympäristössä on erilainen ihminen. Wow. Niin. Semmoinen ihminen, jota on ton näköisiä ihmisiä on varmaan nähty vaan lehdissä tai TV:stä tai tiedätkö, jostain valtamediasta. Joo, siis kun vertaa siihen, että miten se on vaikka just jossakin Amerikassa, niin siis onhan se niin kuin pinttyneempää siellä. No tietenkin. Siinä on paljon karummat ja syvemmät juuret. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten siellä toisaalta, kun tämmöinen niinku käsitys siitä, että mitä Suomi on, suomalaisuus, niin se eroaa niin paljon siitä, mitä vaikka niinku Amerikka tai amerikkalaisuus on. Joo. Jos miettii, että ei olisi mitään virallista kieltä. Niinpä. Mä mietin kanssa sitä, että mä jossakin kohtaa menin myös näkemään, tässä oli itse asiassa 50-luvulta, niin kuin kuvia belgialaisesta eläintarhasta, jonne oltiin tuotu siis afrikkalainen lapsi. Siis se oli niin kuin, siellä oli häkissä afrikkalainen lapsi, että siis se oli niin eksoottista, että se laitetaan niin kuin eläintarhaan. Joo. Että niin kuin, tämä on myös tietty versio eurooppalaisesta rasismista, mutta sitten meidän pitää myös muistaa, mitä belgialaiset sitten tekivät kolonialistisena maana. Kun vertaa muihin maihin, niin they were kind of chill compared to Belgia. Niin nyt kannattaa googlata, että mitä belgialaiset sitten menivät tekemään. Oliko se Leopold toinen? Joo, ehkä. Oliko niitä jopa enemmän? Toivottavasti ei. Joku numero, mutta kuitenkin. Siis meni tyyliin, oliko se politiikka tämmöinen, että ai et suostu tekemään tälle esivallalle töitä, no sitten me leikataan sun kädet irti. Joo, yksi käsi, sitten toinen. Saattoi jopa niin kuin lapsetkin kärsiä tästä. Että jos sitten oma työpanos ei ole sitä, mitä sen pitäisi olla, niin siitä rangaistaan sun läheisiä, ei vain sinua. Joo, tämä pistää suoraan sanottuna sanattomaksi. Kyllä. Että mitä tässä tilanteessa pitäisi tehdä. No, mutta se ei ole enää tätä päivää, mutta miettikää, 50-luvulla, jos tämä on ollut tämä eläintarhakeissi, niin on hyvin mahdollista, että esimerkiksi näissä kuvissa näkyy joku 10-vuotias valkoinen tyttö ja sitten joku 10-vuotias musta tyttö. Mä en tiedä, oliko se tyttö vai poika. Mutta kuitenkin nämä ihmiset saattaa olla edelleen elossa tänä päivänä. Kyllä. Että siitä ei ole kovin pitkä aika. Joo. Ja no, tässä ollaan. Ei ole hirveästi ajat ehtinyt vielä muuttua loppujen lopuksi, mutta sitten toisaalta on muuttunut. Toivottavasti ne muuttuu vielä hyvään suuntaan, että kyllä tässä vielä ehtii. Kuten sanottu, saattaa vaatia pari sukupolvea ainakin Suomessa. Niin. Ja Suomessakin nytten, kyllä me eletään sellaista niin kuin muutoksen aikaa ihan sen suomalaisuudenkin kannalta, koska nyt vasta niin on monia niin kuin minun ikäisiä, tällainen niin kuin 25-vuotiaita ihmisiä, jotka on taustoiltaan ulkomaalaistaustaisia, mutta syntynyt Suomessa, ovat työelämässä, korkeasti koulutettuja ja ehkä sellaisissa niin kuin, työelämän piireissä, missä ei olla totuttu näkemään erinäköisiä ihmisiä ja sille altistuu tavanomainen suomalainen Matti Meikäläinen, vaikkei välttämättä sitä haluaiskaan. Karu ajatus, vaikka ei haluaisikaan. Niin. Mutta se on realiteetti jollekin ihmisillä.
Kyllä, on. Me eletään tämmöisessä maailmassa vielä. Mutta toivon mukaan se ehtii muuttua. Siis kuten on sanottu, niin kun vertaisin amerikkalaiseen skenaarioon, niin se on pinttynyttä, kun taas esimerkiksi Suomessa se on vielä tämmöisessä, mä kutsusin sitä kiehumisvaiheeksi, että muutama 10 vuotta sitten havahduttiin siihen, että wow, on erinäköisiä ihmisiä, ja nyt me yritetään kansakuntana pohtia, että no miten me reagoimme tähän asiaan. Niin. Mutta sitten me voidaan ehkä siirtyä kysymykseen, että mitenkä sitten se kannattaa poliittisella tasolla toteuttaa. Me voidaan puhua esimerkiksi maahanmuutosta, voidaan puhua siitä, että mitenkä sen kanssa halutaan toimia. Tämä saattaa olla kökkönen vertaus, mutta mä koen, että suomalainen homogeeninen perusmassa on vähän niin kuin semmoista mautonta puuroa mulla. Se ei oikein maistu hirveästi miltään. Joo, se on olennaista, se on niin kuin, tiedätkö, joka päivän kauraa, mutta siitä huolimatta siinä ei ole niin kuin hirveästi niin kuin mitään, mikä niin kuin on mun mielestä mielenkiintoista. Että mulla on aina ollut taipumus siihen, että mä oon pyrkinyt itsestäni erilaisten ihmisten seuraan. Ja tää on ollut jonkunnäköinen edellytys sille, että mä oon niin kuin sitten oikeasti löytänyt niin kuin oman väkeni. Niin. Mä joskus koitin niin kuin olla hyvin minun kaltaisten ihmisten kanssa, eihän siitä yhtään mitään tullut. Että se on niin kuin aina ollut, kyllä se on niin kuin pienestä pitäen ollut, että se on aina mennyt siihen suuntaan. Joo. Ja sitten sitä tulee miettineeksi tämmöistä elementtiä kuin, että mikä on sitten se ihminen, joka tulee jostakin muualta. Musta tuntuu, että se on sitten se ripaus suolaa. Yhtäkkiä se puuro alkaa maistumaan vähän paremmalta. Tai ehkä se on jopa mausteita. Pelottavaa. Kielipala. Kardemummaa järkytys. Kuka laittaa kardemummaa puuroon? Joo. Mut silti. Niin. Joo, nyt ei kiroilla. Mutta mä niin meinaan sitä, että mä koen, että vaikka olisi olennaista, että Suomi olisi nyt tämmöinen iso harmaa puuromassa, niin minä haluan annokseeni sitä suolaa. Perhana. Minä haluan sitä suolaa sinne, mä haluan, että asiat maistuu joltakin, mutta sitten räväkkä kysymys, voiko suolaa olla kohtuuttoman paljon? Niin, kyllä varmasti voi olla. Ja ei välttämättä niin kuin määrällisesti. Sen takia ehkä suola ei vertauskuvana tässä niin kuin toimi. Mutta jos mietitään sellaista niin kuin järkevää maahanmuuttopolitiikkaa, mihin kauheasti yritetään pyrkiä. Ja niin miltä se sitten niin kuin näyttää. Että just niin kuin tilastoissa sun muissa, että mitkä ryhmät on niin kuin yliedustettuina, millä alueella, minkä takia, pohditaanko tällaisia kysymyksiä vai leimaako se vaan tiettyjä ihmisryhmiä. Se on just se, että niin kun maahanmuutto on vähän liian rajoitettu käsite, koska siihen liittyy niin paljon erilaisia alakategorioita, erilaisia genrejä, eri muodeja ja funktioita. Niin kun meillä on työperäinen maahanmuutto, vaikkapa ihan Euroopan unionin sisällä. Mä väittäisin, että kukaan Matti Meikäläinen, vaikka kuinka kaaperaisesti olisi, ei vastusta sitä, jos tänne tulee se saksalainen insinööri. Se nyt ei ole ainakaan, me ei puhuta nyt tästä. Niin. Sitten on myös EUn ulkopuolelta tulevaa maahanmuuttoa, on vaikka jotakin intialaisia koodareita tai jotakin. Halla-aho on kovasti sitä mieltä, että tekevät paskaa koodia. En tiedä, onko tämä paikkansa pitävä väite, mutta näin hän kuitenkin kovasti mielestäni väittää, tai mitä me nyt on kuullut. Mutta sitten on myös tämä, mikä on tämä kolmas kategoria nimeltään? Pakolaisuus sitten. Pakolaisuus, niin, joo. Niin. Joo. Meillä oli hiljattain 2015-2016 turvapaikanhakijakriisi, ja oliko se nyt alun perin just Syyria, sitten oli myös Irakia. Ja, kyllä, joo. Suurimmaksi osaksi sieltä. Joo, että sieltä rupesi tulemaan hirveästi porukkaa, ja kysymys kuuluu, miten me toimitaan tässä tilanteessa. Koska niin kun, mä koen, että Suomi, siinä missä muutkin eurooppalaiset maat kaipaavat maahanmuuttoa lukuisista eri syistä, niin sitä mä väittäisin, voi olla myös liian paljon, ja kyse ei välttämättä ole pelkästään numeroista, vaan kyse on myös siitä, että miten se toteutetaan. Ruotsi niin, esimerkiksi meni mahdollistamaan tämmöisiä niin kutsuttuja satelliittikaupunkeja, lähiöitä, ja käytetään jopa avainsanaa gettoutuminen. Se on pelottavaa avaisana tässä. Se on, että tulee tällaisia niin kuin tiivistymiä. Voisi sanoa jopa rinnakkaisyhteiskuntia. Niin jossa niin kuin eletään ihan erilaisessa niin kuin realiteetissa.
että se on niin kuin valtio valtion sisällä. Kyllä, kansakunta ja kulttuurikupla toisen kulttuurikuplan sisällä. Niin kun, mietin sitä, että niin kun, se ei välttämättä nyt johda kovin hyvin tuloksiin, mutta mitä ajatteli se ruotsalainen silloin, kun se näin teki? Niin joku meni heittämään niinkin nasevasti, että Ruotsin mentaliteetti olisi ollut, että out of sight, out of mind, lakastaan maton alle. Niin onko tämä oikeasti oikea tapa toimia? No ei missään nimessä. Mihin se on johtanut? Niin ja onhan Suomessakin nyt, no tietenkin Suomessa kaikki tapahtuu vähän hitaammin kuin missään muualla, mutta... Meillä on myös paljon vähemmän tullut porukkaa. Niin, vähemmän väkeä, jos miettii niin kuin koko Suomen väkiluvusta, niin sehän on vieläkin alle 5%, mitä täällä on niin kuin, Saharan siitä alueelta, Afrikan puolelta, Lähi-idästä, niin väkeä Suomessa, niin on täällä tosi vähän. Mutta toisaalta se, että ne massat kuitenkin niin kuin tiivistyy tietyille alueille, tietyille asuinalueille, niin onhan se silti huolestuttavaa, vaikka prosentuaalisesti olisikin vähän. Siis siinä on myös tiettyjä hyviä puolia. Onhan se kiva, jos teekö niin kun, sulla on tietty kulttuuri-identiteetti ja sä menet ihan outoon paikkaan, jossa on todella erilaisia niin kuin standardeja siinä, että kuinka lähellä asut, niin kuin vaikka seisotaan bussipysäkillä toisesta. Niin kuin, sä oot nähnyt näitä Kyllä. peruskuvia. Joo. Mutta niin sitten hei, yhtäkkiä sulla on naapuri puhuu samaa kieltä kuin mihin sä oot alun perin tottunut, sillä on sama kulttuurinormeja ja yhtäkkiä sulla on ihan kiva olla. Mutta sitten siinä voi olla myös ongelmia, jos liikaa pakkautuu samalle alueelle, niin sitten kysymys kuuluu, että miten se työllistyminen onnistuu tehokkaasti ja sitten integraatio on taas toinen elementti. Mutta se on pelottavaa avaisena, koska silloin me ei puhuta ihmisestä välttämättä enää yksilönä, vaan puhutaan ihmisestä tilastona. Niin. Ja integraatio niin kuin muutenkin, että mitä se sitten loppujen lopuksi tarkoittaa integroitua suomalaiseen yhteiskuntaan. Että esimerkiksi minäkin näin suomalaisena Suomessa syntyneenä, mutta kuitenkin pukeudun huiviin, pukeudun eri tavalla, niin olenko minä sitten integroitunut? Jos niin kun mun ulkokuoresta näkyy selkeitä niin kun ulkomaisia, outoja elementtejä, jotka ei välttämättä kuulu tähän suomalaiseen miljööhön, sanoisiko, katukuvaan. Ja, joo, mulle tuli myös mieleen yksi keissi, oliko se nyt 70- vai 80-luvulla, kun Suomeen rupesi tulemaan ensimmäistä kertaa suuremman skaalan maahanmuuttoa. Jossakin kohtaa silloin tuli esimerkiksi somaleita jonkun verran. Joo. Ja tuliko sun porukat itse siihen aikaan? 80-luvulla. Joo. Ja siis mä olin pitkään tästä tietämätön, mutta ilmeisesti Suomeen tuli niinku samoihin aikoihin, saattoi olla myös vähän aikaisemmin, myös vietnamilaisia hyvin paljon. Saattoi liittyä esimerkiksi Vietnamin sotaan tai jotain tämmöistä. Mutta harva meistä tuntuu noteeraavan tätä realiteettia. Silloin tällöin saattaa näkyä jossakin torin reunalla joku vietnamilainen ravintola tai jotakin, mutta tänne tuli yhtäkkiä paljon porukkaa, mutta niin kun, niistä ei kuule eikä niistä puhuta. Ja yhtäkkiä sitten kuitenkin koulussa näkyy se kaveri, joka on syntynyt Suomeen, puhuu suomea, mutta sitten se on vaan etnisesti hieman erinäköinen. Niin se oli ainoa, mitä mä noterasin. Oli keskustelua kanssa yhden kaverin kanssa aikaisemmin siitä, että ilmeisesti on niin kuin 2 muuttujaa, mitä tulee integraatioon. Että se on niin kuin se, että pitääkö ihminen alkuperäismaan niin kuin kulttuuri-identiteetin vai luopuuko se siitä, ja sitten vastaanottaako ihminen uuden kotimaan kulttuuri-identiteetin vai kieltäytyykö se siitä. 2 x 2, 4 erilaista vaihtoehtoa. Ja ilmeisesti parhaat tulokset on skenaarioissa, jossa ihminen sekä pitää oman kulttuuri-identiteettinsä alkuperäisestä kansakunnasta, kulttuurista, mutta myös vastaanottaa sen uuden. Eli syntyy tämmöinen niin kuin harmoninen fuusio, jossa ihminen näkee, että joo, mä oon nyt vaikka suomalainen, ja sitten mä oon myös vielä tätä, jotakin muuta kansakuntaa. Et sinänsä se on mun mielestä hyvä, että ihmiset eivät yritä liikaa laittaa itseään toiseen muottiin. Minä halusin suolaa ja mausteita enkä lisää kauranjyviä tähän puuroon. Niin. Ja toikin on mielenkiintoista, kun olen itse nähnyt niin kuin läheisteni kohdalla ja oman itsenikin kohdalla niin kuin vähän eri fuusioita tästä.
näistä 4 vaihtoehdosta, että omalla kohdalla se on kehittynyt tässä elämän aikana, että nuorempana, niin koska kaikki kaverit oli valkoisia suomalaisia ja suurin osa mun kaikista luokkalaisista koko koulu aika lailla, siellä oli tosi vähän ulkomaalaistaustaisia ihmisiä. Et siellä oli erikseen tämmöinen NS-mamuluokka kutsuttiin. Eli siellä oli siis nuoria, jotka olivat syntyneet ulkomailla, suurin osa itse asiassa Somaliassa, ja eivät puhuneet vielä suomea kauhean hyvin, niin heidät oli vähän niin kuin ahdettu omaa pikkuluokkaansa. Ja tämä tavallaan ei kuulosta rakentavalta. No ei kauheasti, mutta toisaalta kun oli niin vähän, ja kyllä he pääsi siihen niin kuin muihinkin porukoihin mukaan, että se silloin toimi kyllä hyvin, koska heitä oli niin vähän. Mutta niin siinä kyllä on itse huomannut, että nuorempana mä koin olevani enemmän suomalainen ja tavallaan vieroksuin sitä mun vanhempia niin kuin vahvempaa sellaista sellaista niin kuin somalikulttuuri-identiteettiä, että yritin niin kuin suomalaistaa itseäni mahdollisimman paljon ja ehkä vähän välillä jopa hävetti se semmoinen niin kuin ei-suomalainen käytös. Ja tällaiset niin kuin sanattomat säännöt, mitä meillä on. Et just bussipysäkillä ei seistä liian lähellä tai bussissa ei saa puhua puhelimeen tai jos puhuu, niin täytyy vittu kuiskia. Ja niin kuin tällaisia. Tai sitten kaupassa niin kuin ei kysytä apua, että kärsitään yksin, kunnes sitten niin kuin ihan vihoviimeisenä niin kuin oljenkortena, niin käydään kysyä jossain infossa, että anteeksi, voisitko sä auttaa? Joo, siis mä oon joskus ravintolassa mun faijankaan, ja sitten se, että mä menin kysymään tarjolle, että anteeksi, mitä sä suosittelet, mun faija niin kuin näkyvästi häpesi silmänsä päästä siinä hetkessä. Et, niin kuin kysymys kuuluu, että voinko minä koskaan integroitua tähän yhteiskuntaan? Niinpä. Niin jotenkin mä muistan ne sellaiset niin kuin häpeän hetket, ja mä välillä niin kuin tälleen jälkeenpäin niin kuin mua hävettää se, että mua hävetti silloin. Mä mietin, että miksi mä yritin niin kuin sovittaa mun omia vanhempia tällaiseen muottiin, mihin he ei ikinä tule mahtumaan. Wow, sä koet toisen potenssin metahäpeää. Niin. Mutta silloin jotenkin pyrki olemaan mahdollisimman samanlainen muiden kanssa, ja siinä oli sitä sellaista, no lapsena ja nuorena etsii sitä omaa paikkaansa lapsena yhteiskunnassa. Ei pelkästään etsi omaa paikkaansa, vaan yrittää myös löytää sen nimenomaan just sieltä vertaisistaan. Niin. Että minun pitää nyt mennä tähän muottiin väkisin. Ja ja just niin kuin, koska vertaiset oli ihan erinäköisiä, käyttäytyi eri tavalla, niin kyllä mä sitten pyrin omaa käyttäytymistäni muuttamaan. Mutta onneksi mun oma isäni on opettaja ja hän myös on aina ollut tosi uskovainen ihminen ja me käytiin joka viikonloppu moskeijassa ja siellä tapasin tosi paljon niin kuin omaa ikäluokkaa, jotka myös jakaa sen niin kuin uskonnollisen taustan ja kulttuuritaustan. Ja sitä kautta niin kuin muokkautui se semmoinen olen suomalainen, mutta ehkä vähän erilainen suomalainen. Ja sitä mä oon oikeastaan niin kuin, sen kanssa on pyrkinyt elämään niin kuin vieläkin. Että mä itse muokkaan omaa suomalaisuuttani juuri sellaiseksi, mikä sopii mulle itselleni. Et ei mä en lähde selittelemään yhtään kenellekään, että mistä mä olen oikeasti kotoisin. Tai niin kun, et jotenkin, koska tosi usein näin erilaisena ihmisenä, niin tulee se semmoinen tarve selitellä ja perustella itseään ja vähän niin kuin omaa olemassaoloaan ja omaa tätä pikkulokeroaan tässä. Mutta miten jos sitä ei tarvitsekaan selittää? Niin. Miten jos sä niin kuin, toi on niin kuin based määritelmä, sillä että sä niin kuin brutaalia individualismia, että minä olen, sinä et kyseenalaista sitä yhtään. Niin, koska kuitenkin on lottovoittoa syntyä Suomessa, eikö hei. niin? Mä olisin mieluummin voittanut Eurolottoa ja syntynyt Norjaan. Siellä on ilmeisesti vielä enemmän öljyvaroja. Valtion budjetti 0, mitä mä oon kuullut. Anteeksi, valtion velka, sori. Mä mietinkin hetken. Valtion budjetti 0. Totaali uncap. Mihin se kaikki öljy meni? Minne se kaikki öljy meni? Anyway, siis, se on ollut mulle kanssa niinku outoa, teikö, niinku olla suomalainen. Mun äiti on itäsuomalainen itse, joten niin kuin hänen kauttaan väkisenkin tulee jonkunlaista kulttuuri-identiteettiä vähän muualta kuin täältä
Mansen seudulta. Ja mä luulin pienenä, että mä niin kuin tykkään suomalaisesta kulttuurista tai Suomesta, mutta kävi ilmi, että mä vaan tykkään niin kuin perinteisestä tamperelaisesta kulttuurista. Mä lukkasin rockvalteriavana pipa lensi ja noin niin tommonen pärisevä R, niin kuin, just tommonen kyllä sää, tuittola. Anteeksi, mä projektoin nyt kringe-aaltoja sun, mutta ajatus siitä, että tämä on myös ilmeisesti niin kuin, the most infamously quiet place Suomessa, mitä tulee niin kuin sosiaaliseen kanssakäymiseen. Että ihmiset on täällä todella jäykkiä, hiljainen ja hämäläinen. Ja vasta myöhemmin mä tajusin, että holy shit, mulla ei ole mitään ongelmaa suomalaisen kulttuurin ja identiteetin ja Suomen kanssa. Mulla on ongelma Tampereen kanssa, tai pikemminkin Pirkanmaan kanssa. Nykyään Tampere on erittäin paljon muuttunut. Siis sen näkee siinä, että Nokia-areenan vieressä on kaiken maailman teräviä hampaita, jotka sojottaa cyberpunk-neonvalojensa kanssa. Ja mitä vielä, niin kuin siis on Suomessa eniten ihmisiä muuttaa Tampereelle. Kyllä. Tänne tulee Suomesta, tänne tulee Suomen ulkopuolelta ihmisiä paljon enemmän, joten tämä alkaa olemaan tämmöinen ikään kuin uudenlainen Amerikkaskenaario, että niin kuin tämä melting pot, jossa kaikki niin kuin sulaa. Niin, opiskelijakaupunki myös, eli täällä näkee tosi paljon niin kuin ihan ulkomaalaisia ihmisiä, joilla ei välttämättä ole edes minkäänlaista suomalaista identiteettiä, he vaan asuu Suomessa. Ja se saattaa olla oikeasti väliaikaista. Tulee tänne opiskelemaan ja sitten lähdetään menemään. Mikä siinä? Jotkut toisaalta jää myös tänne töihin. Siis se on mielenkiintoinen, just niin kuin, tämä on sinänsä toimii niin kuin risteyksenä monen ihmisen elämällä, että no mihinkä suuntaan sitten päädytään menemään. Joo. Mutta mun mielestä se on kuitenkin hienoa teikkoa, että niin kun mä en enää joudu kärsimään tästä täysin tasapaksusta kaurapuurosta. Niin, ja toisaalta mä luulen, että noi tuollaiset kringet sävyt vielä tulee esille tuolla jossain vähän kauempana, mutta tälleen onnekkaina, kun asumme täällä keskusta-alueella niin sanotusti, niin täällä ehkä ei sitä tylsää kaurapuuroa vaan ole. Siis mulla tuli just muistikuva siitä, että mä olin joskus jutellut mun isän kanssa puurosta. Meillä oli keskustelu, joka kesti jonkun 15 minuuttia, jossa me vaan puhuttiin puurosta. Ja mä tykkään puhua ihmisten kanssa kaikenlaisista aiheista, mutta mun isä niin kuin nautti siitä keskustelusta sen kontekstin takia. Niin Puuro. Se syö tosi paljon puuroa. Se tekee aina mikroaaltouunilla sen puuronsa. Mikropuuroa. Ja nyt me ei puhuta niistä annospusseista. Me ei puhuta edes annospusseista. Puhutaan nyt niistä pahuksen leseistä tai ryynistä, mitkä lautataan sinne lautasen tai kulhon pohjalle ja vettä päälle mikroon pyörimään. Miksi mikrossa? Siis mä tykkään puurosta, mutta ei missään nimessä mikrossa. Siis mä näin kesätöissä yhden sambialaisen naisen, ihan mahtava tyyppi. Niin siis se on tosiaan ollut muutaman vuoden, 4,5 vuotta Suomessa nyt, niin me päädyttiin kanssa puhumaan puurosta. Ja siis minkä takia sekin meni just niinku kringeämään sitä, että se oli niinku tämmönen niinku, siis se teki omat puurot kuitenkin. Se inhosi niitä annospusseja. Että niinku joo, ne on ihan järkyttäviä. Mikä niissä on pielet? Ne on just hyviä. Ei, siis se rakenne. Se niinku suutuntuma ei ole sama. Siinä on jotain vikaa. Se jää sellaiseksi. Siinä on jotain pahasti pielessä. Siinä se gluteenin, se semmoinen sitkos, minkä se luo siihen puuroon, niin se on vääränlainen. Mikropuuro. Mä oon oikeasti miettinyt tätä. Mä en ole keskustellut vielä puurosta. Tää on niinku ensimmäinen tämmöinen niinku vakava keskustelu puurosta. Mutta mä oon miettinyt tätä asiaa. Ystävä rakas, meidän piti puhua identiteetistä ja politiikasta, eikä kaurapuurosta. Mutta mennään. Koska puuro. Puuro. Ei. Puuro tehdään kattilassa ja maitoon. Oletko siinä puuropuritanisti? Olen. Okei. Kyllä. Mä syrjin kaikkia, jotka käyttää vettä puuron pohjana. Kuvottavaa. Ihan oikeasti. Mulla on syrjitty olla. Maksimi, mitä mä voin tehdä, on se, että jos maitoa ei ole tarpeeksi, niin voi pistää vähän vettä lisää. Joku half and half. Joo. No ei ihan half and half. Ehkä semmonen niinku maks 40% vettä. Ihan oikeasti. Mut ei oikeasti, koska se rakenne kärsii sen jälkeen. Sitten se on semmonen vitun läpikuultavaa. Nollatippa protokolla taas. Nimenomaan. Ahdistavaa. Kyllä. Okei. No, onneksi mä en joudu altistumaan tälle erittäin syrjittävälle toiminnalle kovin usein. Mä en itse hirveän usein puuroa syö. Se ei ole minussa osa, mutta se on oikeasti, mietin oikeasti kuinka pitkään kuitenkin
tätä kansakuntaa ollaan rakennettu niin kuin sillä kamalalla mauttomalla puurolla. Älä. Ja sitten niin kuin joku, jos on varaa, jos on niin kuin vaurautta kansalla juuri siinä maailman aikana, niin ehkä se kuppi kahvia. Ja sitten tulee se vatsahaava ja mennään töihin ja avioeron jälkeen lapset on etääntynyt susta, mutta perhana se insinööri on rakentanut sen kansakunnan ja kansantalouden. Kyllä. Ai että, tämä kansa on rakennettu kahvilla ja insinööreillä. Niin. Tulispa mustakin jonakin päivänä insinööri. Kyllä susta tulee. Toivotaan niin. Sitä ennen tulee joku maisteri. Ihan oikeasti mä rupean... Eikö se ole filosofian maisteri sitten? Siis no. Jos nyt ei puhuta näin häpeällisistä asioista. Joo. Okay. Joo. Siis mulle tulee niin kun ylipäätään niin kun tästä suomalaisuuskeskustelun aiheesta niin kun mieleen se, että siis mä koen, että suomalaiset arvot on johtanut tähän hyvään kansakuntaan, jossa meillä on paljon hyvinvointia, jossa meillä on paljon niin kuin näitä perusasioita. Suomessa on ehkä aika vaikea rikastua yrittäjänä, mutta se, että niin kuin sä oot niin kuin perushyvässä elintasossa, on suhteellisen helppo toteuttaa. Ja mä koen, että siinä missä mä kaipaan niin kuin niitä kansainvälisiä vivahteita, niitä erilaisia kulttuurivivahteita, niin mulla on tietty arvostus, kunnioitus ja rakkaus suomalaisia arvoja kohtaan, koska ne on mahdollistanut tämän hyvän yhteiskunnan. Et siltä osin, vaikka mä kaipaan sitä, että mä pääsen itse kaveraamaan ihmisten kanssa, jotka ovat erilaisia kuin valtaosa Suomen väestöstä, niin silti mä tykkään, että vastaan kävelee kadulla pikemminkin suomalaisia, niin kuin valtaosin just näitä niin kutsutusti alun perin etnisesti suomalaisia. Ja tämän takia mä koen, että maahanmuuton pitää olla hienosäädeltyä. Sen pitää olla tarpeeksi. Mä en halua täysin maahanmuutotonta Suomea, mutta... Niin kuin sekään ei toimi. Jos me ei haluta sulkea ovia kaikelta niin kuin kansainväliseltä kehitykseltä ja kaupankäynniltä ja osaamiselta, niin ei me voida silloin sulkea ovia kaikilta. Ja samaan aikaan, koska me kuulutaan EU-hun ja meillä on se oma vastuu kannettavana pakolaiskriisistä, että meidän täytyy auttaa myös ihmisiä, aivan kuten kaikki muutkin EU-maat auttaa. Kyllä. Että ja toisaalta semmoinen, että pyritäänkö me sitten jotenkin valikoimaan, keitä Suomeen tulee, keistä tulee suomalaisia. On sinänsä perusteltua, että näin toimittaisiin, mutta Kyllä. Meneekö se toisaalta brutaaliksi joissakin skenaarioissa? Se on myös mahdollista. Niin, se on siinä, en oikein tiedä millaista tasapainoa tässä täytyy sitten hakea. Joo, siis mä itse tunnen ainoastaan 2 turvapaikanhakijataustaista henkilöä, ja toinen heistä on Afganistanista. Kyseessä on itse asiassa jossakin määrin suomalainen stara. Se oli tämmöinen kaveri, jonka mä menin tapaamaan itse asiassa, kun mä olin töissä yhdessä subbarissa. Ja sitten siis mä tapaan tämän jävän. Kyseessä on mies nimeltä Hasan, ja kyseessä on jo julkisuuden henkilö jossakin määrin. Niin mä koen, että hänen identiteetti voi siltä osin paljastaa, mutta kun on näitä stereotyyppisiä persuja, jotka nyt menevät huutamaan siitä, että mene töihin, taikka sitten valittavat siitä, että ei opita vaikkapa kieltä, niin kyseessä on yksilö, joka saapui Afganistanista, tuli Suomeen, ei ole koskaan käynyt kouluja kotimaassaan, kävi muutamassa vuodessa Suomessa peruskoulun, meni lukioon, rupesi opiskelemaan pitkää matematiikkaa sieltä, meni heittää, että tämä on helpompi kieli kuin suomen kieli opetella. Ja sitten kuitenkin se oli oppinut sen suomen kielen. Se oli aina just niin kuin näyttänyt sillä, että sä teet niitä korttitaloasetelmia sillä, että ne kortit niin kuin nojaa toisensa tälleen. Niin se aina näytti, että jotta mä pystyin oppimaan suomen kielen, niin mun piti oppia myös suomen kulttuuri, että niin kuin nojas toisiinsa. Ja kun mä olin senkaan, niin kyllä sitten niin näki sen teko, että tämä äijä on oppinut sen niin kuin suht hiljattain tämän kielen, mutta se oli silti siitä todella hyvin hallussa. Ja just tämä drive, mikä siinä näkyy, että se tulee jostakin mistä liian. No siis Afganistan on erikoinen paikka sillä, että siis, miten me tiedetään Afganistanista, ei juuri mitään, mutta meillä on kaikkea niin kuin mielikuvia jostakin Talibanista ja pelottavaa ja kaikkea. Keltainen taivas ja hiekkapölyä. Ja Literally Breaking Bad Mexico. Nimenomaan. Joo. Siis niin tämmöinen skenaario, jossa nyt vähän kärjistetysti
tienvarsipommit poksahtelevat ja ihmisiä katoaa yössä tai jotenkin tuommoista. Ja se kertoo, että sillä ei ole koskaan ollut yhtä huonoja olosuhteita työskennellä kuin tässä kyseisessä supeissa, missä mä olin sen kanssa. Et siis se oli ihan hirveä se työilmapiiri. Mutta siis tää jäbä oli pienestä pitäen ollut töissä, niinku, en mä tiedä mitä se teki, mutta niinku se aina kertoi kuitenkin, että se niinku oli just niinku lapsesta lähtien töissä. No pakko. Joo, pakko on jotain tehdä. Ja se aina niinku näytti niinku johonkin sen niinku rinnan tai niinku vatsan korkealla, että joo, mä olin tämän pituinen jo, kun mä ajoin autolla. Niinku, siis se seisoi siellä niinku polkimilla, kun se ei muuten niinku nähnyt ratista yli, että se niinku piti seistä siellä. Toi on jotenkin hellyttävää, mutta tosi surullista samaan aikaan. Joo, siis tässä on niinku tää duality, mutta tää jäbä, niinku, siis se tuli sieltä, se oppi suomen kielen ja kulttuurin. Tämä kyseinen henkilö, hänen perheensä on kuollut ilmeisesti, mitä mä saan kuulla. Ja kun hän oli tosiaan lukiossa, niin se taisi olla filosofian tunnit, mutta siis hän meni hylkäämään islamin. Ja täten niin kun, voimakkaat elementit myös hänen niin kun, omasta alkuperäisestä kulttuuri-identiteetistä alkoi hiipumaan sen mukana. Ja ajatus siitä, että hänen tässä skenaariossa kaikki nämä realiteetit, kun nyt on laitettu pöydälle, pitäisi palata takaisin Afganistaniin. Siis hän meni saamaan kielteisen päätöksen. Oikeasti? Kyllä. Ja tämä kielteinen päätös kuitenkin, no ilmeisesti siinä on jonkun verran aikaa ennen kuin, minkä toimiin ryhdytään, mutta se meni tuonne perjantai-televisio-ohjelmaan. Sä tiedät, joo, tiedän. Niin, mä heitä hirveästi katsoa TV:tä. Siis, joo, se meni sinne. Jakson teema oli Miksi en kelpaa Suomelle. Siellä oli 2 vierasta. Toinen oli joku musliminainen syntynyt Suomessa ja toinen oli tämä Afganistanista tullut mies nimeltä Hasan. Ja tämä jäbä meni tosiaan osallistui siihen ohjelmaan ja se näkyvyys, mikä siitä tuli, oli sitten se, mikä niin auttoi siinä, että byrokratiaa tarkasteltiin uudelleen. Hän lopulta sai luvan jäädä Suomeen. Okay. Mutta niin mietit, minkälainen jäbä on kyseessä. Jos me nyt ollaan persujuntteja ja ryhdytään tämmöiseen niin kuin menet töihin ja miksei ne puhu suomea, niin tämä kyseinen henkilö täytti kaikki nämä rastit. Niin, jos joku täydellinen maahanmuuttaja niin sanotusti. Niin, jälleen kerran on keljua tarkastella ihmistä tämmöisenä objektina, joka täyttää tiettyjä kriteerejä. Mutta valitettavan monella ihmisellä se laskelmointi saattaa perustua tämmöisiin realiteetteihin. Niin, ja onhan se sitten sama. Mä monesti kuulen tällaisia uskomattomia tarinoita ihmisistä, jotka niin kun kaikkien vastoinkäymisien jälkeen niin pystyy aivan huikeisiin suorituksiin tällaisessa yhteiskunnassa, joita heitä ei mitenkään avoin käsin vastaanoteta, jossa ilmapiiri voi olla erittäin toksista. Jossa ilmasto on kanssa. Niin, ilmasto myös. Niin, ja sitten he saavuttaa tällaisia, just oppii kielen tosi lyhyessä ajassa ja saa ihan mahtavia arvosanoja ja jonkun tosi, no ei välttämättä tosi hyvää työtä, mutta kuitenkin, että saavuttaa jotain, mitä edes normikansa ei kykene saavuttamaan. Mutta sitä ei myöskään heiltä vaadita. Ja se on tosi, omalla tavallaan tosi julmaa ajatella, että tätä kaikkea hänen täytyy tehdä. Tähän kaikkea täytyy pystyä, jotta sinut nähdään edes jollain tasolla samanarvoisena ihmisenä. Se on brutaalia. Mä oon myös pohtinut, minkälaista se on muualla Euroopassa, jossakin Keski-Euroopassa. Turkilaiset on tosi mielenkiintoinen keissi tuolla Saksassa. Sinne kauan sitten rupesi tulemaan hirveästi turkista porukkaa. Ja, se on jännä, se integraation kategoria on juurikin tämä, että uusi identiteetti plus vanha identiteetti. Ja siis ne on saksalaisia, ne puhuu saksaa siellä. Ja yhtäkkiä on vietävän hyviä dönerpaikkoja siellä kaduilla. Siellä on muun muassa yksi paikka, mikä nyt Berliinissä, niin siis
siellä oli aina joku niin kuin 20-30 metriä jonoa niin kuin siihen dönerpotenkiin. Se oli niin semmoinen pikkuinen koppi, jossa oli niin kuin 3 miestä ahertamassa ja koko ajan vaan tauttiin ihan viettävän hyviä rullia. Saksalaisilla on ollut aikaisemminkin hyvää rasvasta ruokaa, mutta ei noin hyvää. Että niin kuin, kiitos. Mutta sitten, kun siellä pelataan jalkapalloa, ja jos Turkki on yksi niistä maista, jotka pelaa siinä, niin siellä todellakin näkee Turkin lippuja niin kuin, ikkunoista parvekkeelta roikkumassa. Ilmeisesti toi niin kuin, toimi parhaiten. Mutta mitä tulee tähän niin kuin, nihkeyteen ja kitkaan, jos niin kuin, tulee isoja muutosaaltoja, niin kun sitten 2015-2016 sinne rupesi tulemaan läheisestä niin kuin porukkaa, niin myös nämä turkkilaiset, jotka olivat nyt varsin saksalaisia, niin tämä on pärsyttävää. Siis monia ongelmakohtia huomattiin, jos asioita ei tehty tehokkaasti, laadukkaasti, hyvin optimoidusti. Niin. Että se on se kitka. On vääjäämätöntä, että tulee jonkun verran esimerkiksi taloudellista kitkaa, jonkun verran myös kulttuurillista kitkaa. Siis tietenkin. Ja nykyistä lamaa kun eletään, niin kyllä sitä kitkaa tulee vielä enemmän, jos niin kuin kansalla muutenkin menee tiukille. Ja sitten pyritään auttamaan muita. Mutta toisaalta, jos niitä ongelmia ei ratkaista siellä juurella, sieltä mistä ne kaikki ongelmat alkaa, eli siellä kotimaassa, niin tässä on tulos. Kyllä. Ja meidän täytyy vähän niin kuin kärsiä se. Se, että niin kun näitä ongelmakohtia on, se, että niin kun, on tämmöistä kitkaa, niin mun toteamus on vaan se, että optimoidaan asioita. Mä en tiedä, miten se optimointi tapahtuu, mutta niin kun mä koen, että niin kun optimointiin liittyy myös tietynlaista säätelyä. Ja se voi olla hyvin brutaalia sanoa, mutta niin kun juuri tästä syystä ja myös siitä syystä, että hiljattaisten geopoliittisten konfliktien vuoksi halutaan pitää silmät auki ja korot höröllä. Minä valitsin äänestää Jussi Halla-ahoa presidentin vaaleissa. Osittain se liittyy myös siihen, että mulla on ollut aina tämmöistä contrarian taipumusta. On aina tykätty ottaa niitä hahmoja, jotka on outoja siinä missä... Ihan vaan sen outouden. Niin. Just joku, niin kuin, siis Alexander Stubbhan on tosi kiva, mutta niin kuin, mua häiritsee se, kuinka hyvin se tulee kaikkien kanssa juttuun sillä, että niin kuin, mitä toi piilottelee ihan oikeasti. Niin siis, tämä on kyllä tosi tommonen niin pessimistinen. Niin, siis mä suoraan sanottuna, tässä vaiheessa mä otan mieluummin niin kuin Pekka Haaviston, kun jotkuthan puhuu paskaa hänestä ja jotkut on niin kuin hänen orientaatiotaan vastaan, mutta siitä huolimatta se, että jollakin nämä kriittisen tarkastelun ja kyseenalaistamisen kohdat on niin kuin noin esillä, niin mulle se niin kuin lisää luottamusta, että okei, tossa on nyt noin, mistä jotkut ihmiset ei tykkää, mä voisin ottaa tuon. Hjallis, mä en tiedä hänestä yhtään mitään, mutta siinä on se tietty sama epämääräisyys, mikä Donald Trumpissa oli, kun se niin onkin. Siinä on sitä sellaista Donald Trump-henkeä, ja se on tosi häiritsevää. Mulla on tämmöinen niin kuin, esivaihe Tukholma-syndroomasta, että mä niin kuin kynsinä hampain haluan nyt joutua panttivankitilanteeseen, jossa tämä on päättäjä, ja mä en itsekään ymmärrä, mistä se puhuu. Nämä on niin kuin mun mielestä kivoja hahmoja, ja hei, Mika Aaltola, ihan loistava tyyppi. Kyllä. Niin, siis mikä leukalinja oikeasti. Daddy. Mutta niin kuin, siis mä päädän äänestämään nyt Jussia, ja en tiedä kuinka todennäköistä on, että voittoa siitä tulee. Entä sä? Mä äänestin Haavistoa. Joo. Mutta se oli enemmänkin tällaista taktista äänestämistä. Ei oikein, kyllä mä olisin halunnut Mika Aaltolaa äänestää, mutta mä koin, että hänellä ei hyviä mahdollisuuksia ole. Ja sen vuoksi päätin, että Haavistoa sitten. Joo. Mä täytyy kyllä niin sanoa, että siinä missä mä en suostu uskomaan, että kaikki vaikkapa perussuomalaisten äänestäjät olisivat rasisteja, niin on pelottava toteamus, että heitä kuitenkin on siellä. Kyllä. Ja niin kun, sitten tulee myös miettineeksi semmoista, että miksi joku ihminen kokee, että hänen pitää ajatella tietyllä tavalla. Miksi ihmiset käyttäytyvät rasistisesti. Niin kun, ja jos miettii vaikka jotakin Ruotsin keissiä, niin jos näitä ongelmakohtia voitaisiin vähentää, siinäkin tilanteessa, että suhteessa olisi sama määrä poppoota, joka tulisi, mutta niin kuin jotkut tietyt protokolla-eroavaisuudet voisivat tehdä sen, että asiat menisivät smoothimmin ja sitten suomalaisia vituttaa vähemmän ja myös näitä suomalaisia, joita potentiaalisesti vituttaisi tai ei vituttaisi, niin
niin onko heillä sitten tämmöistä drivea siihen, että nyt minä menen kutsumaan toista ihmistä nimillä bussipysäkillä? Että voiko se vähentyä? Niin ja toisaalta näin ihmisenä, joka rasismia on itsekin kokenut ja tulee varmasti kokemaankin, niin mä en näe pahimpana niin kuin, rasismin ilmentymänä sitä, että huudellaan bussipysäkillä. Koska yleensä se on joku kännissä oleva. Sillä ei ole mitään vaikutusta mun koulumenestykseen, sillä ei ole mitään vaikutusta mun päivääni muuten, ellei hän sitten heitä mua jollain. Tai mun työllisyysmahdollisuuksiin tai niin kuin perheen elättämiseen, itsen elättämiseen, mihinkään tämmöiseen. Sillä ei ole mitään vaikutusta, joten mä voin jättää sen huomiotta. Niin, kunhan se on tämmöistä niin kuin merkityksetöntä paskaa, joka myös kärsii vaikkapa suomalaisten, jopa niiden persuäänestäjien silmissä sitä, että hei, tuo oli epäasiallista. Niin, mutta sitten kun mennään sillä pienemmälle tasolle, ne pienet yksityiskohdat, puhutaanko sinulle Suomea kassalla, tai miten sinut kohdataan työhaastattelussa? Nimenomaan, tai pyydetäänkö mua edes työhaastatteluun. Mä monen vuoden ajan etsin siis palkatonta työharjoittelua korkeakouluopiskelijana. Joo. Ja mä en sellaista löytänyt. Mä en voi sanoa, että se johtuu nimenomaan niin kuin rasismista, mutta se on se siinä niin kuin vaikeinta ja myrkyllisintä siinä rasismissa, koska kukaan muu ei sitä voi ymmärtää. Minä voin kyllä niin kuin nähdä tämän kohtaamisen toisen ihmisen kanssa ja tulkita sen rasistiseksi. Mutta miten mä voin perustella sen? Kenelle mä voin sitä perustella? Jos mä lähden sitä selittämään yhtään kenellekään, niin onko se vaan sitä, että mä ylireagoin tai valitan? Ja sitten kaikki nämä ajatukset johtaa siihen, että mä laittaa vähän niin kuin itteni. Ja sitten mä mietin kaikki mahdolliset niin kuin tekosyyt sille, että miksi tämä ihminen ei kohtele mua nyt ennakkoluuloisesti. Nyt me mennään Le Chatelierin osapainelakiperiaatteen kysymyksiin, että jos tämä on jonkunnäköinen osatekijä tässä prosessissa, niin kuinka iso osatekijä se sitten on? Niinpä, että kyllä esimerkiksi on näitä tällaisia kokeiluja tehty niin kuin anonyymistä työhausta, ja sehän on osoittautunut erittäin toimivaksi siinä tilanteessa, jossa ulkomaalaistaustaiset ihmiset etsivät töitä. Tai ei välttämättä edes ulkomaalaistaustaiset, romaninimellä esimerkiksi. Tai mikä tahansa niin kuin ei-perinteinen suomalainen nimi työhakemuksessa. Niin ollaan huomattu, että ihmiset pääsee herkemmin työhaastatteluihin ja ihmiset pääsee myös ihan töihin. Ihan vaan sillä, että poistetaan se nimi sitä työhakemuksesta. Että ei tarvitse kertoa nimeä, eikä ikää, eikä sukupuolta. Eikä tarvitse laittaa kuvaa itsestään. Koska loppujen lopuksi näillähän ei ole väliä. Jos työnhakija muuten täyttää kaikki muut työn kriteerit, että kykenee tekemään sitä työtä, on se osaaminen, asuu tarpeeksi lähellä, että pääsee töihin. Niin kun, jos tällaiset tekijät niin täyttyy, ja osaa tietenkin kieltä. Mä luulen, että tosi monet perustelee ennakkoluulojaan sillä, että no mitä jos toi ei osaa suomea tarpeeksi hyvin. Että epäillään sitä suomen kielen taitoa, että voidaan perustella sitä omaa jopa rasismia sillä, että no joo, mutta kun mä haluan työntekijää, joka osaa suomea. Tai tätä työtä ei pysty tekemään, ellei osaa suomea äidinkielin tasolla. Ja sehän ei päre kaikkiin töihin. Ei aina tarvitse osata suomea äidinkielen tasolla, mutta toisaalta ei me voida niinku poissulkea kokonaista niinku ihmisryhmää nimen perusteella ja perustella sit tätä toimintaa sillä, että no mitä jos se ei osaa suomea. Hyvä tavataan. Perehtykää edes henkilökohtaisella tasolla. Kutsukaa ne tähän haastatteluun ja todetaan, että no kato, se puhuu suomea, ei sitten mitään. Niin. Tai toisaalta me ollaan ihmisiä, meillä on aina ennakkoluuloja, jokaisella meistä on. Kyllä, liskoaivot go brrr. Niin. Meillä on tällaiset liskoaivot ja me ei oikeastaan voida sillä mitään. Mutta me voidaan muuttaa meidän tekemistä ja sitä, miten me kohdataan erilaisia ihmisiä. Ja mä itse koen, että anonyymi työnhaku olisi aivan loistava ja se pitäisi laajentaa. Siis ei välttämättä pakolliseksi, mutta sellaiseksi, että
mahdollisimman moni yritys toimii tällä tavalla. Varsinkin kaikki tällaiset niin kuin isommat yritykset. Sitten tulee kysymys kanssa, että miten toimitaan, kun tämä AI tulee siihen mukaan, kun on nykyään tätä tosi paljon. Niin. Että AI katsoo sun CV:n ja kaikkea tämmöistä. Joo, että niin kuin hakusanoilla ja tämmöisillä. Joo. Mutta siinä on sitten, no AI:ssa on myös niin kuin omat riskinsä. Joo. Siis tämä yksi Last Week Tonight-jakso, niin siinä puhuttiin sitä, että kaikki parhaat oli henkilöitä, jotka oli nimeltä Jared, jotka pelasi lacrossea lukiossa tai jotain. Niin. Että varmasti pätee kyllä ihan Suomessakin. Joo, siis on kuitenkin algoritmi, josta laitat sille tiettyjä ehtoja, että hei, miten jos sä et ota näitä tiettyjä asioita huomioon ja katsot vaan pelkästään niin kuin CV aikaisemmin etulosten perusteella vaikka, tai koulutus tai whatever. Ja sitten toi niinku suomen kielen osaamisvaatimukset, niin niillähän on vaatimustasoja. On tällaisia, niin kun, on testejä, mitä voi käydä tekemässä. YKI-testi on semmoinen, mitä monet joutuu tekemään silloin, kun hakee Suomen kansalaisuutta. Joo. Ja sehän on siis tunnetusti erittäin vaikea koe. Okay. Ja mä en ole koskaan kuullutkaan tästä. Joo, siis se on tämmöinen, siis suomen kielen niin just kielioppia ja lauserakentamista ja tämmöisiä, mutta siis tosi sellaista niin kuin juuritasoa. Ja joo. Semmoista, mitä käytiin niin kuin ala-asteella sanoisin. Kamala. Kaikki allatiivit, illatiivit. Ihan oikeasti. Mä en ole varma, että saanko mä kansalaisuutta, jos mä menen sinne yrittämään. Niin, että kyllähän näitä niin kuin vaatimustasoja voi olla, ja mä en usko siihen, että joku no joo, ehkä ASPA-aloilla, niin voin kuvitella, että hyvä suomen kielen hallinta on tärkeää, mutta ei sekään vaadi niin kuin äidinkielen tasoa. Ja siis tietenkin eihän se ole realistista ajatella, että jos hakija ei osaa yhtään suomea, ja sä tarvit häntä työhön, jossa palvellaan ihmisiä suomen kielellä, niin tietenkin sä saat vaatia sitä, että ihminen osaa suomen kieltä. Kyllä. Mutta kun minä näen työpaikkailmoituksia, jossa pistetään vielä erikseen, että että vaaditaan suomen kielen, niin kuin äidinkielen niin kuin tasoista suomen kieltä, niin se viestittää mulle ihan eri asiaa kuin mikä siinä on ehkä tarkoituksena. Se kertoo mulle sen, että ette välttämättä halua minua sinne. Siis mulle tulee myös mieleen tämä mainitsemani zambialainen kollega, niin siis kyllä siitä huomasi, että niin kun suomen kieli oli hänelle uusi opeteltu kieli, mutta silti hänen kielensä taso oli kaikin puolin riittävä ja hyvä. Jossakin kohtaa niin kun vaan todettiin, että meidän kahden väliseen keskusteluun sopii hyvin fuusio sekä enkkua että suomea, koska mä tykkään ilmaista itseäni silloin tällöin enkuksi. Ja mä oon itse asiassa hiljattain yrittänyt niin kuin vähentää sitä. Mutta niin nykyään on mun mielestä, se on kiva oikeasti. Niin kuin, että niin kuin voi niin kuin täysin sulavasti vaihtaa suomen ja enkun välillä niin keskelausen. Se vaan niin kuin tuntuu oikealta. Ja sitten kuitenkin kun näkee, että hei, tämä ihminen niin kuin osaa tämän kielen, hänellä kaiken ok. Mutta sitten kun se menee niin tauolla repäsemään sieltä repusta ulos, kun se mussuttaa jotenkin ruokaa, niin se vetää kielioppikirjan ja niin oikeasti rupeaa opiskelemaan suomen kieltä. Ihan oikeasti. Niin tääkö taso ei riitä? No selvä, sitten vaan. No niin, mutta kun ei riitä. Suomalaisessa niin kuin työelämässä ei riitä. Siis hän oli kuitenkin päässyt sinne sillä edellytyksellä, että hän jo osasi suomen kieltä tarpeeksi hyvin. Että se, niin kuin, me puhuttiin just siitä, että se oli niin kuin, siihen liittyy tiettyjä aspa-elementtejä. Niin siis se niin kuin, oli joutunut jo ylittämään sen kynnyksen, että en sanoisi, että se oli enää kynnyskysymys, mutta siitä huolimatta hän koki, että hänen kannattaa vielä jatkaa sitä prosessia. Niin. Mun mielestä se oli siistiä. Ja sitten tämä toinen turvapaikanhakija, jonka mä tunsin, niin tapasin kanssa siellä. Kyseessä itse asiassa oli, se tulisi olla tyylin TAKin kautta, niin kuin tämä TAK, TAKK, Tampereen aikuiskoulutuskeskus. Niin se oli siis ihan työssä oppija. Kyseessä oli irakilainen mies. Ja siis oikeasti se oli ihan mahtava tyyppi. Niin kun, erään kerran, kun me siinä sitten puhuttiin jotakin tauolla, niin se oli sanomassa jotakin, puhuttiin siis suomea, ja sitten sillä niin kuin oli just joku sana se kielen päällä, mutta se niin kuin vielä hakee sitä sanoa. Ja sitten mä niin kysyin sieltä, että haluatko vaihtaa enkoksi? Niin sitten sanoi, että ei, että mä haluan opetella tätä kieltä. Se oli just niin kuin wow, okei. Musta tuntuu, että niin kuin jos mä yrittäisin vetää ruotsiksi jotain, niin mulla saattaisi mennä hajota pokka tuossa vaiheessa jo.
Että niin kuin, todella hyvä niin kuin discipline siinä. Ja niin kuin, se oli just oikeasti siistiä niin bondaa sen kanssa, kun se oli aikaisemmin ollut, että sä ilmeisesti jossakin muotishowssa niin kuin catwalkeilla, niin kuin, että se just se tyyppi, joka niin kuin, ottaa vaatteet niskaan siellä ja marssii sen kanssa. Oikeasti se on pitkä, komea mies, hyvä leukalinja ja mahtava nenä ja kaikkea, niin mikä siinä? Niin, just, kyllä mä veikkaan, että se niin on kompetentti siinä. Ja ilmeisesti oli myös hänen unelmansa, että hän pääsisi sitten olemaan jonnekin päivänä, niin kuin ihan täyspäiväisenä tässä. Joo. Ja sitten mä niin kuin, tuli jutelleeksi sen kanssa, tuli niin kuin mielenkiinnon kohteita, genreä, harrastusta ja tällainen, niin se meni heittää, että se tykkää klassisesta musiikista. Sitten mä kysyin, että ootko sä kuullut Sibeliuksen Finlandia? Ja sitten se sanoi, että se ei ole niin ihan varma, ei tule mieleen. Ja sitten mä laitoin sen biisin soimaan, niin se ilme sen kasvoi, kun se totesi, että holy shit, mä oon niinku kuunnellut tätä jo 10 vuotta sitten. Joo. Ja se oli niinku ihana. Niin, nimeltä ei tunnistanut. Niin. Mutta ei siinä. Ikonisia melodioita on, joita ihmiset eivät tunnista niin kuin nimeltä. Me tiedetään monia, vaikka osaatko nimetä tuota? En mäkään välttämättä osaisi. En. Niin kuin, mä ehkä osaisin, jos mä välttämättä yrittäisin, mutta just ehkä ton. En välttämättä muita. Mut kun mä laitoin siis sen soimaan, niin se tunnisti sen biisin ja se oli niinku tämmönen kunnon niinku bonding moment. Sitten me ruvettiin keittämään kahvia. Niin, niinku, se oli niinku osa sitä, että niinku kahvia pitää heittää kannu niinku tornikaupalla. Ja sitten niinku, mä rupesin plästäämään Finlandiaa siinä ja ruvettiin lapamaan niinku niitä kahvipuruja. Niin ei ole koskaan ollut niin suomalainen olo kuin silloin. Mutta sitten, kun pitää laittaa seuraavat kahvit tulee muutaman tunnin päästä, niin edelliset pitää kaataa pois. Joten me laitettiin Suomen kansallislaulu huutamaan. Ja sitten me mentiin lavuaarin ympärille, rituaalinomaisesti kaadettiin. Ja sitten kaadettiin se pois sinne. Me itkettiin, murehdittiin, kun tää on pyhän haistus. Tämä suomalainen eliksiiri, pyhä papumehu valuu viemäristä alas. Ja se oli oikeasti tosi hauska keissi. Pyhä papumehu, joka ei alun perin olisi Suomesta, mutta... niin, kuvittele. Se on jostakin tuotu tänne. Ja siitä on tullut suomalaisuuden niin kuin tämä kulmakivi. Meillä on leijona meidän vaakunassa. Nimenomaan. Meillä täällä on yhtään leijonia missään. Mä oon miettinyt, kyllä. Toi on jotain, mitä mun äiti on kysynyt multa joskus aikainaan, että miksi Suomen vaakunassa on leijona. Eikö muillakin Pohjoismailla on niin leijonia, niin sitten väkisin yritetään kuulua joukkoon? Joo, no siis Iso-Britanniassa, niin mikä se siellähän on, oliko se Walesin joku kansalliseläin tai joku, niin eikö se ole joku leijona tyyliin? Ehkä. Tiedätkö mikä on Skotlannin kansalliseläin? Yksisarvinen. Aivan niin? oikein, kyllä. Joo. No ei niitäkään olemassa. Kai. Hei, kuule, genetic engineering, we can do this shit. Ja oikeasti me voidaan luokata luomakuntaa vielä lisää. Itse asiassa tästä tulee mieleen eläimistä, jotka ei kuulu maahansa. Mitä mä yritän Mitä sanoa? nyt taas? Siis kuitenkin asiasta kukkaruukkoon, niin Somaliaan tuotiin siis leijonia. Ei leijonia, karhuja. Siis karhuja? Jo, karhuja. Minkälaisia siis Iso-Britanniasta näitä harmaakarhuja. Eikö ne ole hirveän kuuma siellä olla? No oli varmaan ihan vitun kuuma, ei ne varmaan kauan elänyt, en mä tiedä. Mutta sinne tuotiin karhuja, koska somalin kielessä on termi, joka tarkoittaa karhua. Ja siellä ei elä yhtäkään karhua. Se on niinku buti. Ja tästä tehtiin, koska ihmiset ei tajunnut, mikä tämä eläin on. Okay. Ja niin kun, jotkut näki sen niin kun eläintarhassa, mutta koska kaikki ei sinne päässyt, sitten he tulee sieltä takaisin ja kertoo muille, niin sitä levisi tämmöinen niin rikkinäinen puhelin vibe, että tämä buti on joku tämmöinen lapsia syövä hirviö. Ja mulle no pienenä, se on! Niin onkin, mutta mulle pienenä, niin nämä on näitä niin kuin lasten tarinoita, mitä kerrotaan yöllä, just ennen kuin menet nukkumaan. Mä en tiedä, onko teillä tämmöisiä, teillä, siis suomalaisilla. Mutta, onko puurot syöty? Just jotain tyyppistä. Että buti on niinku puoliksi karhu, tai tämmöinen niinku karhu, ja puoliksi nainen. Ja sit sillä on semmoinen valtava kattila, johon mahtuu lapsia. Ja sit jos et sä niinku kuuntele sun vanhempia, ja et mene niinku aikaisin nukkumaan, niin sit se tulee ja tiedätkö, syö teidät. Tai jotain tämmöistä. Ja niin kun, mä aina mietin tätä, että miksi on puoliksi karhu? Siis eihän se ole karhuja. Ja sitten mun iskä kertoi mulle siitä, että kuinka Iso-Britanniasta tuotiin karhuja sinne nähtävyydeksi. Siis tää kuulostaa joltakin niin kuin grand scale paskapostaukselta, jonka ei olisi koskaan pitänyt tapahtua. Älä. Miksi joku tuo? Siis niin kuin yksi karvasimmista eläimistä. Vitun paksu turkki.
Ja tuot sen jonnekin niin kuin päivän tasain alueelle. Siis tää on vähän sama kuin toisi jonkun haskin jonnekin Floridaan tai niin. jotakin. Miksi sä teet näin? Mut joo. Mut ei ole meidän vaakunassa. Ei ole Somalian vaakunassa karhua. Ei ole Somalian vaakunassa karhua, ei. Mut joo, siis alkuperäinen aihe tälle jaksolle oli tosiaan toi niinku politiikka ja niinku kulttuuri-identiteetti, miten niinku tää kaikki niinku vaikuttaa tähän. Mä toivoisin, että olisi enemmän ihmisiä, jotka larppaa Sebastian Tynkkystä. Siis, you know what I mean? Sillä, ei väkisin yritetä, katso, minä olen persupuolueesta, mutta katso, minä olen homo ja minun poikaystäväni on eri välinen kuin minä. Wow. Miten jos se ei olisikaan tämmöistä väkisin yritettyä, että siellä on se yksi keulakuva, joka tekee, nyt se on hyvä, nyt se on, kaikki on hyvin. Että, miten jos siellä olisi ihan oikeasti semmoisia aitoja kohtaamisia enemmän? Sillä, että mä väitän, että voi olla hyviä syitä tukea politiikkaa, mitä persut ajavat esiin, mutta mä toivoisin, että niillä olisi hyvät perusteet jokaisella ihmisellä, joka äänestää. Niin. Ja eihän me ei me voida sitä vaatia, että kukaan rasisti ei, tai se on epärealistista edes toivoa, että kukaan rasisti ei äänestäisi persoja, että sitten mäkin pystyisin heitä äänestämään. Mutta heillä on kyllä imago-ongelma. Joo. Ja se ei ole pelkkää se ei ole pelkkää imagoa, se on ihan totta ja se on ihan todellisuutta, että siellä on ihmisiä, joilla on erittäin jyrkkiä ennakkoluuloja ja rasistisia periaatteita ja sellaisia maailmankuvia, ihan jopa Jussi Halla-ahollakin. Ja mikä hänen käsityksensä on suomalaisuudesta ja millä tavalla Suomessa sitten esimerkiksi pitäisi tilastoida syntyperältään muualta olevia ihmisiä ja ylipäätänsä tämän puolueen retoriikka maahanmuuton ympärillä on se on aika jyrkkää. Et kyllä osaltaan se on hyvä, että sanotaan totuuksia, ei pidetä sellaisia vaaleanpunaisia laseja silmillä, mutta toisaalta mä tiedän, että ne ajatukset siellä taustalla on xenofobisia ja rasistisia. Ja sen takia mä en kykene tukemaan heitä. Tai Jussi Halla-aho. Jos olisi kaksi kärjestettyä erilaista ryhmää, jotka vaikka minä äänestään persuja, niin mä väittäisin, että toinen niistä hyvinkin saattaisi olla juurikin tämä oikeasti pesun kestävä rasisti porukka. Mä oon toisaalta kuullut, että jotkut suomalaiset ultranationalistit tai neonatsit ovat sitä mieltä, että persujen nämä direktiivit tai politiikka ei ole tarpeeksi tiukkaa. No sen takia tuli tämä sinimusta puolue ja mitä näitä muita. Mä en tiedä, onko sitä enää edes olemassa, mutta joo. Mun ymmärtääkseni on. Se on hyvin mahdollista. On toki hyvin mahdollista, mutta koska ainakin viime eduskuntavaaleissa niin heitä pystyi kyllä äänestämään. Silti kuitenkin nämä isommat valtapuolueet niin ei ole kuitenkaan näissä riveissä. Joo, hetkinen, nyt taas katkesi ajatus, hyvä tavataan. Ihan oikeasti. Niin tämä toinen porukka. Kuka on se henkilö, joka äänestää persoja ja ei ole esimerkiksi rasisti? Minkä sellainen skenaario se voisi oikeasti olla? Siis kuvittelee, että joku on center-right, on pitkälti keskustalainen, ei keskusta puoluetasolla, vaan sillä, että löytää itsensä niin kutsutun poliittisen kompassin keskeltä ja sitten nojaa siitä oikealle, ei pelkästään vaikkapa taloudellisissa asioissa, vaan ehkä myös arvotasolla, että muuten ehkä äänestäisi jotakin kokkeleita, joille Stubbi olisi kiva tyyppi, mutta kyseessä on arvoliberaali mies ja minä nyt en vaikka halua äänestää tämmöistä henkilöä. Niin toisaalta mitä vaihtoehtoja niillä on? Olisi tavallaan kiva, jos olisi myös semmoisen persulite-versioita, teekö? Että joku toinen puolue, joka ei olisi niin oikealla kuin mitä sitten he edustaa. Joku keskusta tyylin puolueena, mutta se on aika kuollut. Me grillataan nimenomaan kabanossia tai jotakin tyyppistä. Meillä on visio tästä, teekö, että joku kansikuva voisi olla tällekin jaksolle joku semmoinen, että se grillataan jotakin, että satsikin ja kaikkea. Mutta tuntuu, että
monet äänestää persuja myös ihan niin kuin vastalauseena tälle teille niin kuin ääriliberaali vasemmisto niin kuin politiikalle, mitä meillä on tässä nyt viime hallituskaudellakin ollut. Joo, meillä on ollut keskustelua just siitä, että me nähdään monia ongelmakohtia myös tämmöisessä. Ja se on semmoinen, että niin kun, voisiko näitä ongelmakohtia adressata, mutta sitten adressata myös vaikkapa maahanmuuttoon liittyviä ongelmakohtia hieman hillitymmin. Niin, että se keskustelu ei niin kuin menisi siitä sellaisesta niin kuin utopistisesta ajattelusta niin suoraan, tiedätkö, niin kuin toiseen päätyyn. Että sitten ei haluta ketään tänne. Ja... Voisiko olla, että semmoinen kultainen keskitie on sellainen, niin kuin, ei välttämättä optimaalinen, mutta vähän parempi kuin se, että ollaan ääriajattelussa. Tai edes vähän lähempänä kesken. Niin. Sillä ei tarvitse olla ääriajattelija. Sillä tarvitsisi oikeasti olla niin kuin kynsinä hampain niin kuin jonkun asian puolesta ja jotakin asiaa vastaan. Onko meillä varaa nuanssiin? Niin, no se taitaa kyllä puuttua tällä hetkellä niin kuin kaikesta keskustelusta, oli sitten kyse politiikasta tai ideologioista tai arvoista tai mistään tällaisesta, niin meiltä kyllä puuttuu tällä hetkellä semmoinen nuanssi. Ja se, että oikeasti kuunnellaan, mitä toisella on sanottavana. Musta tuntuu, että sen takia meidän pitää olla täällä. Ja sitten toisaalta me ollaan altistuttu hyvin paljon tämmöiselle arvoliberaalille ajattelumaailmalle aikanamme, ja me ollaan nähty myös ne pointit. Ja mä väittäisin, että if for nothing else, meistä sentään löytyy ne individualistit, jotka toteavat, että ihminen nyt voi sitten harjoittaa mitä haluaa omalla elämällään. Mutta jos me mennään kysymään kysymyksiä, kuten että kuinka paljon me halutaan näitä asioita, kuinka laajalti me halutaan näitä asioita, kuinka absoluuttisia joidenkin asioiden pitää olla ja kuinka kyseenalaistamattomia joidenkin asioiden pitää olla. Niin, että kuitenkin pidetään kiinni siitä ilmaisuvapaudesta ja mielipiteenvapaudesta ja siitä, että saa oikeasti sanoa, mitä haluaa sanoa. Ja ei oteta kaikkea niin kuin sellaisenaan, että kuunnellaan oikeasti loppuun asti. Joo. Siis se tarvitsee just näitä niin kuin nuanssikeskusteluja. Niin kuin mä kelailin jotakin jenkkejä esimerkiksi. Niin kuin, siis mä itse koen, että mitä taloudellisiin järjestelmiin tulee, niin kapitalismi on hyvä, mutta siinäkin on niin kuin monia niin kuin, yksityiskohtia, mitä pitää ottaa huomioon. Se on vähän niin kuin, se on hyvä renki, mutta huono isäntä, vähän niin kuin tuli, niin kuin, jos me saadaan tulipalo, niin no joo, siis niin kuin, mun mielestä se... Se lämmittää, mutta se tuhoaa. Niin kuin, siis se kysymys kuulee, että niin kuin, mitä me oikeastaan halutaan. Siis, tämä suomalainen järjestelmä ei ole välttämättä optimaalisin, mutta se on lähellä optimaalia jossakin määrin. Tai ylipäätään pohjoismainen. Niin. Että niin kun se on se liekki ja resurssi meidän kaminassa, joka niin kun ajaa asioita eteenpäin ja lämmittää meitä, mutta se on under control. Että siinä on niin kun monia tämmöisiä niin kun asioita, jotka niin kun pitää asiat aisoissa. Vältellä monopolien muodostamista parhaamme mukaan. Evira katsoo, ettei me laiteta nyt ihan kaikkea paskaa sinne jauhelihan sekaan. Niin. Että se on niinku kiva. Mutta sitten niinku jos joku äärimmäisempi esimerkki johtaa ihan oikeasti siihen, että rikkaat rikastuvat ja köyhät köyhtyvät, se johtaa aika brutaaleihin skenaarioihin joissakin tilanteissa. Ja sen takia mä koen, että äärimmillään kapitalismi ei välttämättä ole hyvästä. Ja se voi myös johtaa siihen, että esimerkiksi Amerikassa, jossa opetetaan ehkä holokaustista enemmän ja toisesta maailmansodasta niin kuin natsien osalta enemmän, mutta vähemmän siitä, mitä Neuvostoliitossa tehtiin, niin ihmiset eivät tiedä, mitä ehkä kannattaisi kyseenalaistaa enemmän, mitä ehkä jopa kannattaisi välttää. Löytyy sympatioita tämmöisiä järjestelmiä kohtaan ja hyvin irrationaalisia sellaisia joissakin tilanteissa. Siellä on paljon ihmisiä, jotka niin kuin nojaa aika rajusti vasemmalle, jopa niin kuin epäterveellä tasolla. Mä väittäisin, että optimaalisempi versio jenkkijärjestelmästä olisi jotain, joka hieman enemmän tulisi pois sieltä oikealta, joka voisi olla Suomen kaltainen, mutta liian niin kuin raju nyrjäytys toiseen suuntaan, niin se ei ole taaskaan hyvä idea. Niin. Kyllä se tasapaino täytyy löytyä. Ehkä mun mielestä pelottaa ajatus siitä, että niin kun, jos Ruotsissa on ollut pitkään liian hallitsematonta maahanmuuttoa, huonosti optimoitua, että siinä on tullut paljon kitkaa, niin voiko se johtaa myös siihen, että muodostuu enemmän rasistista ajattelua tietyissä paikoissa Ruotsissa, enemmän vastakkainasettelua, enemmän konfliktin halua, hakuisuutta? Siis ehdottomasti. Kyllähän se niin kun Suomessakin tuntuu menevän siihen suuntaan, että meillähän oli niin sanotusti optimaalinen hallitus viime kaudella. Siis jos ajattelee niin kuin
vasemmistoa ja liberaalia, tällaisia niin kuin nykyaikaisia, moderneja arvoja ja arvomaailmaa, niin niidenhän olisi pitänyt toteutua viime kaudella. Mutta kuten me nähtiin, niin sekään ei ole optimaali. Että ollaan niin paljon vasemmalla, ollaan niin paljon siellä niin kuin sellaisessa realiteetissa, mikä ei toteudu. Että mä koen, että jos sä oot joutunut kokemaan paskaa siellä bussipysäkillä, niin se varsin irrationaalinen känniläinen, niin jos jostakin syystä sitä ketuttaisi pikkusen vähemmän, niin se voisi johtaa jo siihen, että niitä rakentavia monologeja heiteltäisiin vähemmän. Se on niin kuin yksi syy, minkä takia minä valitsin äänestää persuja, vaikka se menee aika mental gymnastics puolelle. Että niin kuin pohditaan, että hei, jos on vähemmän asioita, jotka ärsyttävät rasisteja, niin rasistit on vähemmän vittumaisia ihmisille, jotka ovat erilaisista taustoista. Niin, mutta sitten ketä siinä sitten palvellaan ja kenen kustannuksella? No, hyvä kysymys. Mutta toivon mukaan skenaario jatkuu lähellä optimaalista. Suomi tarvitsee maahanmuuttoa, tiettyjä määriä. Ja toivottavasti skenaario jatkuu niin, että se palvelee näitä itse maahanmuuttajia, se palvelee suomalaisia. Kaikki saavat tästä diilistä hyviä asioita. Ihmiset, jotka tarvitsevat ja hakevat töitä, saavat töitä. Ihmiset, jotka haluavat olla osa suomalaista yhteiskuntaa, esimerkiksi hakiessaan turvallisuutta, saavat sen. Ja suomalaiset saavat lisää ihmisiä, jotka ovat yrittelijämpiä kuin mitä suomalaiset yleensä on ollut. Niin. Se on myös oikeasti ihmeellinen juttu, että joku tulee mistä liian, tulee tähän byrokraattiseen helvettiin ja siitä huolimatta, että tämä on byrokraattinen helvetti, laittaa sen bisneksen pystyyn. Kyllä. Hyvin usein saattaa olla oikeasti se pizzeria paikka, tai se on jotain muuta, mutta silti. Ja menestyy siinä tosi hyvin. Niin perhana ne menestyy siinä, ei suomalaiset uskalla tehdä tämmöistä. Niin. Että kyllä sille kummaltakin voidaan oppia paljon. Että mitä niin kun itsekin on tässä omassa niin kun erittäin kahtiajakoisessa identiteetissään niin kun pyrkinyt etsimään, on sitä tasapainoa, että vähän niin kuin otan ne parhaimmat puolet kummaltakin puolelta. Ja se tuntuu toimivan parhaiten. Kyllä. Mä sanoisin, että jos tämmöinen globalisaatio on vääjäämätöntä, jos kulttuurien sulautuminen toisinsa on niin kuin enemmän tai vähemmän vääjäämätöntä, niin olisi syytä toivoa siitä, että kaikki osapuolet pystyisivät niin kuin tekemään tämmöisen rusinat pullasta tyyppisen skenaarion. Että suomalaisuudesta otetaan parhaat jutut, somalialaisuudesta otetaan parhaat jutut. Joo, jotain liikaa tabuja. Mutta niin niin suomalaiskulttuurissa on hyviä juttuja. Mutta sitten meillä on tämmöisiä, että me niin kasvatetaan lapset häpeällä, just mitä puhuttiin aikaisemmin, alkoholismi. Mietin, 3/3 viljasta menee viinaan, ja sitten niin kerran viikossa, kun nähdään suun ulkopuolisia henkilöitä jossakin kirkolla, niin silloinkin pitää tapella. Ja sitten joudutaan sinne jalkapuhuun. Oliko ylevästi tehty nyt? Hieno. Ja samoin niin kuin yksinäisyys ja yksilökeskeinen kulttuuri ylipäätänsä, että silläkin on hyvät ja huonot puolensa. Kyllä. Et mä luulen, että se missä niin kun suurin ero niin kun Suomeen tulevien ihmisten ja suomalaisten välillä on nimenomaan se niiden kulttuurien niin kun ne peruspohjat niin on ihan erilaisia. Että Suomessa nojaudutaan paljon voimakkaammin siihen individualismiin, kun taas se semmoinen heimoajattelu ja semmoinen yhteisökeskeinen, missä niinku ei ole vain se ydinperhe, vaan on niinku paljon suurempi perhe, niin kun sellaiset kulttuurit ja sitten tämmöinen suomalainen kulttuuri kohtaa, niin kyllä siinä niinku vääjäämättä tulee konflikteja ja tulee sitä niinku molemmin puolin. Mutta silti siitä voi oppia molemmin puolin jotain. Siis ehdottomasti. Mun täytyy tunnustaa se, että mitä mä kaipaan ehkä eniten olisi siis sosiaalinen menevyys. Sitä on enemmän vaikka ihmisiltä, jotka tulee, mistä tulevatkin, kunhan eivät ole suomalaisia, niin yllättäen osaavat jo puhua vähän. Just vaikka ajatus siitä, että minkälaista on jossakin vaikkapa arabimaissa joku sosiaalinen vuorovaikutus niin kuin ihmisten välillä. Joo. Se, että niin kuin otetaan enemmän kontaktia ja tällään. Oikeasti se, että niin kuin vaikka mies voi halata toista miestä tai jonkun ison merkkipäivän kunniaksi hän tappuu sun poskelle tai niin mun mielestä on upeata ja Suomessahan tuommoista ei ole ollenkaan. No ei tietenkään. Että siis, sehän on ihan hirveä homoa, eihän tuommoista. Niin, hyvä tavaton bussipysäkillä saat olla ehkä 3 metrin päässä, jos tunnet sen toisen. Siis mitä itse Somaliassa kävi, niin siellähän siis miehet piti toisistaan käsistä kiinni.
kiinni esimerkiksi kadulla. Aivan ja mä tiedän, ihana. että ne ei ollut homoja. Aivan mä oon ihana. aivan satavarma siitä. Aivan ihana. Wholesome. Niin, Wholesome niin. ja based. Mitä muuten mieltä on hienosta huivista ja hausta? Joo, eli... Voitko laittaa kommentteja Eli aina? Pellervolla on tällä hetkellä erittäin muodikas kaulaliina ja pipo, jotka ovat siis Halla-ahon fanikamaa. Ei nää Halla-ahon fanikamaa, ne on Halla-aholta itseltään. Mä kävin murtaudun niille ja otin nää hattuhyllystä sieltä. Ai siis et joutu maksaa mitään? En joutunut maksamaan. Okei. Ihan oikeesti mä Ilmasta fanikamaa. Mä menin pyörähtään keskustorilla, kun silloin näitä kaiken maailman koppeja, josta saa kaikkia näitä hienoja lehtisiä, kahvikupillisia ja karkkia sellaisissa yhden kappaleen pusseissa. Kyllä. Jos on aina nidottu joku pieni vaalimainosta tai jotakin tällaista. Niin siis mä menin juttelemaan sinne Persuin kopille ennen kuin menin sinne Stubbilaan. Oikeasti, by the way. Niin yhtäkkiä jollakin on 2 miljoonan vaalibudjetti ja sitten onkin varaa tuoda niitä lämpimiä oleskelutiloja, teekö, että niin. Jos haluat vastaanottaa poliittista propagandaa, niin et joudu sentään värjättelemään pakkasessa ilman niitä pitkiksiä farkkuinisi siellä. Mutta siis oikeasti, mä menin juttelemaan sinne tämän Persuparaalin luokse, ja siinä oli tämmöinen hieno pahvikuva Jussista, jolla oli tää pipo päässä ja huivi kaulassa, ja sitten mä menin kysyä, hymyilikö se siinä? Ja totta kai se hymyili, vaikka ei se hirveän luontevalta vaikuttanutkaan. Joo, se varmaan näytti irvistykseltä enemmänkin. Se on tää Terminator 2, kun se yrittää hymyillä. Joo, just semmonen. Siis sillä oli just tää pipo päässä huivi kaulassa, ja sitten mä olin, oi, että mistä tommosia saa ostettua. Sitten ei tarvitse ostaa, sitten se vetää pahvilaatikon sieltä ja ojentaa mulle sieltä pipon ja huivin, ja tää on aivan ihanaa. Mut hei, tää ei ole vielä mitään. Tsekkaapas mitä kaikkea muuta laatua siis sieltä. Lisää. Valitettavasti. Ootitko sä Stuppilasta mitään? Mä en ottanut Stuppilasta mitään, koska niin kuin kokoomuksella on tyypillistä, kaikki oli maksullista siellä. Pois lukien kahvi ja pulla. Hyvää pullaa olikin. Mutta en oikeesti siellä niin näkyy oikein lista hinnasta siellä seinällä, että Fipo 10, huivi 15. Ei ollut varmaan alpihintoja ollenkaan. Ei tietenkään, kaikki menee pöydän alta. Menee suoraan sinne kahvipöytään. Mutta sieltä löytyy, tää on ehdottomasti tylsä. Presidentiksi Halla-aho, joo, toi on Jussi 24. Jussi 24. Ei ole Suomi 24, vaan Jussi 24. Niin. Täysin avoin rasistinen ympäristö. Joo, siellä on ihan sama. Tää on se keskustelufoorumi, jossa sä et saa bänejä siitä hyvästä, että sä käytät rakentavaa kielenkäyttöä. Sitten seuraavaksi mennään haalarimerkkeihin. Hyi. Toi tuli suoraan sydämestä. Harjoitus tekee mestarin. Tässä on siis haalarimerkki, jossa on kuva, joka pitäisi esittää Halla-ahon naamaa. Joo, siis tää on niinku... Noin 30 vuotta nuorempi. Joo, sitä on kiiltävä tää kangas, joka on tässä Halla-ahon naamaa. Mieti kuinka rasvattu toi mies oikein on tuossa kuvassa. Paitsi se... mitä tää harjoitus tekee mestari? Onko se joku hänen slogan? Ei, vaan siis häntä kutsutaan nimellä mestari. Niin, että se tulee siitä. Mutta siis mua häirittää tuossa toi alahuuli, se ei kiillä yhtään. Joo, siinä on jotain... Se on mattaväri. Häiritsevää. Sitten täällä on toinen. Tää näyttää niin kuin daraselta. Nyt nämä silmät on nyt mattavärisiä. Noista tämmöisiä niin kunnon leikekuvia, jotka vaan tuijottaa niin 1000 miles. Tässä lukee Suomen mestari Halla-aho presidentiksi. Tää näyttää kyllä. Tää on kyllä mun mielestä vähän hienompi. Joo, ainakin realistisempi. Kyllä. Siellä on toi 1000 yard stare. Joo, ja sit tossa toi irvistys. Niin, toi mukamas hymy. näyttää PTSDstä kärsivän. Ja hei, nyt muuten mennään sitten altaan syvempään. Tää on sitten ihan kamala. Mikä se on? Kortsupaketti. Kortsupaketti. Perussuomalainen nuoriso. Siinä on Sebastian Tynkkynen ja siinä lukee kiihota kansaa. Pakko sanoa, toi on ihan vitu hauska. Tää on vitu hyvä. Se on kamala, mutta se on tosi hauska. Exactly. Ja nyt hei, tää on viimeinen. Okei, tää on hyvä. Tää on paras. Joo. Tässä on kortsupaketti tämäkin, ja siellä lukee ei saa purra. Ja siinä on purra. Joo. Aivan ihanaa. Siis niin kuin, onhan tää nyt aika söpöä. Siis... Sun jälkikasvulle näytät noita, tai et edes näytä, ne löytää ne jostain pölysestä laatikosta. Jossain ullakolla. Koska silloinhan sä asut omakotitalossa ja sulla on ullakko. Niin ne, isä, mikä tää on? Siitä ei puhuta. Niin, ei kyllä puhutakaan. Puhuttiin just. Mut hei, tässä on jonkun verran ajankohtaisia ajatuksia ollut tästä aiheesta. Kiitoksia kun niitä seuraan ensimmäisen jakson. Sanotaan jotenkin mukavaa, niin ehkä ihmiset uskaltaa tulla uudelleen esittämään poliittisia mielipiteitään ja juttelemaan mukavia täällä. Niin.
Niin, on ollut kyllä ihan mukavaa tässä rupatella. Väitätkö? Kyllä väitän. Tää oli kyllä ihan mukavaa. Okei. Okay. Et kyllä nämä vähän kaulaliinat niin oli vähän overkill, mutta ei se haittaa. Puurokeskustelua voisi käydä uudelleen, mä luulen. Ihan oikeasti. Se jäi vähän kesken. Sä oot liian suomalainen mun makuudesta. Hyi, teki puurokeskustelua. Ihan oikeasti. Hei, parempi harmonia syntyy siitä, että keskustellaan avoimesti aiheesta. Ja hei, jos sulla on joku kaveri, tai melkein kaveri, joka ehkä jonakin päivänä voisi olla kaveri, mutta sillä on vähän eri mielipiteitä, niin kannattaa kuulla mennä juttelemaan ja parantaa maailmaa. Nimittäin vain näin me voimme välttää sisällissotia. Joten nimenomaan. Jutelkaa mukavia. Moi moi. Heippa!